Jaa, se haaralla on vittu. Niin. Nyt Steve. Noni. Nyt on Steve Irwin. Cranky. It's a naughty one. It's a naughty one. Ah! Paha haju. Onko? Haista. Hyi! Kusi mun päälle. Mä en jaksa. Vitusti kalaa. Ei tuule. Siellä on norppa. Eikö se ole selvää vaan? Tuo musta pilkku. No niin, nyt on iso tane kiinni. Pahasti jo aurinkos tää. Ei saa mitään selvää. Vähän se. Lähä nyt pumppaa sitä pilalle sieltä. Väkisin pintaan. No, täältä tähän. Nyt on tilanne vittu. Ei oo haavia ja... Iso haavia. Kokoinen tauko. Hyvä Tuomas! Nyt lähtee Ei hitto! Vittullinen myräkkä vittu.